Semmoinen story time, mitä mä mietin pitkään, teeks mä tästä story timein? Koska tää on tietyllä tavalla tosi henkilökohtainen juttu, mitä mulla on tapahtunut. Mutta tässä on jonkin verran aikaa, kun tää on tapahtunut ja mä osaan katsoa tätä asiaa vähän toiselta kantilta. No, te ymmärrätte, kun mä selitän tän tarinan. Toisaalta mä jaan itsestäni niin paljon nettiin, niin paljon tänne YouTubeen, mä pyörin puolialasti mun videolla silleen. Tämä on tietyllä tavalla opettavainenkin. Sen takia mä haluan kertoa tän teille. My Catfishing Sugar Daddy on ihan tosi tarina. Kaikki lähti siitä, kun mä olin yksi ilta kotona. Mä asuin tällä vielä Henryllä. Mulle tuli yhtäkkiä sähköpostia. Ja sit se oli ihan tuntemattomalla henkilöllä. Siinä oli niinku nimi ja sukunimestä ensimmäinen kirjain. Mä en tule nyt sanomaan tän henkilön nimeä, koska mä en ollut mitenkään niinku, että se paljastuu tai mitään. Tai antaa mitään vinkkejä, kuka se mahdollisesti voisi olla, koska suorastaan mä en edes tiedä. Koska catfishing. Sanotaan häntä vaikka Kalleksi. Hän oli Kalle, joo. Tämmönen Kalle lähetti mulle sähköpostin otsikolla Sugar Daddy for Britney. No mä tietenkin katsoin sitä viestiä silleen, että tää on varmaan joku niinku läppäiltä mun kaverilta. Ja sit mä rupesin lukemaan sitä. Siinä viestissä selvisi, se oli tämmöseltä päälle 30-vuotiaalta mieheltä Turusta, joka ihaili mun videoita ja ihaili mun persoonaa ja näin poispäin. Sitten se suoraan sanoen siinä sanoi: mä en näin hallitse näitä sosiaalisia etikettejä nykypäivänä, niin kysyn nyt näin suoraan, saako sun kanssa leikkiä Sugar Daddyä ja lähettää sulle postissa rahaa? Tässä vaiheessa tietenkin mä olin vieläkin sillä kannalla, että hei, tää on joku kaverin läppä, et nyt ihan oikeesti. Mä heitän kaverien kanssa tosi paljon tämmöstä, oispa Sugar Daddy, oispa ihminen, joka maksaa mun elämän. Läppää tosi paljon, niin mä olin ihan varma, että se on joku mun kaveri, nyt joku kaveri trollaa mua. Ja mä vastasin silleen, että kiitos kehuista, kaikki mitä annoit mulle mun ulkonäköiden videoihin liittyviä. Mutta kai sä itsekin tajuat, että tää vaikuttaa tosi paljon siltä, että tää on vaan yksi vitsi, tää on joku mun kaverin lähettämä juttu. Sitten mä mietin, että mitä jos mä oikeesti annan sille testaan, että lähettääks se oikeesti mulle tätä rahaa. Sitten mä sanoin sille, että mulla on posterestante auki, ihan vapaasti sinne saa lähettää mitä haluaa, kunhan en mitään pommeja tai sellaisia tiedä. Ja sitten mä selitin sen lopussa, että ymmärrät varmaan, että mä en voi antaa mun oikeaa osoitetta turvallisuussyistä tietenkään. Jos tää ihminen oikeasti lähettää suuria summia rahoja mulle, kyllähän se karsii ehkä sen vaihtoehdon pois, että tää ei ole mikään kaveriläppä, koska kuka kaveri nyt huvikseen lähettelisi mulle suuria summia rahaa? Sitten hänelle tuli vastaus, jossa hän sanoi, että joo, ymmärrän ihan täysin, että ei sun tarvikaan antaa sun tarkkaa osoitetta, että postirestantti käy hyvin. Ja hän vakuutteli siinä, että hän käy laittamassa mulle vähän kahisevaa tulemaan. Me emme tietenkään siinä vaiheessakaan niin ihan täysin uskonut, silleen mä kyseenalaistin sen asian tosi paljon. No, sitten me viestiteltiin, hän kehui mua tosi paljon. Ja mä yritin ottaa pikkuhiljaa selvää, että kuka tää on tää tyyppi. Mä yritin etsiä hänen sähköpostillaan. Löytynyt mitään, ei löytynyt mitään niinku tällä nimen rippeellä, minkä mä sain. Nothing. No sitten vaiettiin semmoset 5-6 sähköpostia. Ja mä sanoin hänelle, että olisiko sulla jotain muuta mediaa, jossa puhua, tai niin jotain sovellusta, että voitais puhua jossain muualla kuin sähköpostilla, koska mä hoidan yleensä vain työasiat sähköpostilla, en mitään muuta. No, mä ehdotin sitten, että jos mentäis WhatsAppin puolelle, että se on aika nykyajan mediaa ja näin poispäin, niin hän sit sanoi, että hänellä ei ole ikinä ollut WhatsAppia. Okei, se on päälle 30, ei se nyt niin vanha oo, että aika nuori sugar daddy. Miten sulla ei ole WhatsAppia? No, hän sitten hankki WhatsAppin. Ja me ruvettiin juttelemaan WhatsAppin kautta. Yllättäen tämä numero, josta hän rupesi mulle viestittelemään, oli todennäköisesti private-liittymä, koska sitäkään ei löytynyt mistään, tai sitten se oli salattu, en mä tiedä. Ja mä pidin sitä tosi semmosena niin kuin, ihmisenä, että ei tätä varmaan oikeasti olemassa, tämän täytyy olla joku vitsi tai jotain. Sen jälkeen, kun hän oli sitten ilmoittanut WhatsAppissa, että nyt hän on lähettänyt mulle jotain, niin mä kävin huvikseen tsekkaan mun postirestantten, ja siellä oli oikeasti rahaa. Mä en sano sitä summaa, koska siis en mä tiedä, mä en nyt vaan sano. Mutta sanotaanko, että se on semmoinen summa, että mun kaverit ei läpällä lähettäisi sellaista summaa. Joten siitä mä tiesin jo, että okei, tää ei oo kaveriläppä. Sitten mä kerroin tälle henkilölle, että okei, että sä oikeesti lähetit mulle rahaa, että no, kiitos, että ei sun olisi tarvinnut, että enpä oo ikinä ottanut rahaa vastaan, suoraan sanoen niinku tälleen. Tehän mä sitä nyt takaskaan lähetä, koska hän halusi antaa sen mulle. Trust me, kyllä mä sille käyttöä löysin. Siinä vaiheessa mä tavallaan suljin pois sen mahdollisuuden, että okei, tää ei oo kaverilla, tää on ihan joku henkilö, joka on oikeesti kiinnostunut musta, mutta sitten meidän jutut meni yhä syvällisemmäksi ja syvällisemmäksi.
Ja mä tykkäsin puhua hänen kanssaan tosi paljon. Hän puhui tosi silleen, tosi romanttisesti, voisko sanoa. Ja sit jossain vaiheessa ruvettiin puhumaan niin kuin seurustelusta ja seksuaalisuudesta ja kaikesta tällaisesta. Ja hän kertoi mulle, että hän on deittaillut hyvinkin erilaisia ihmisiä. Mä käsitin, että eri sukupuolia. Se, mitä hän on sanonut, että hän on deittaillut hyvin erilaisia ihmisiä, hän ei häpeä sitä. Tähän väliin mä sanon, että se mikä ongelma esim. Mun deittailuelämässä on. Ihmiset saattais olla kiinnostuneita musta, mut ne ei halua tuoda sitä niinku julki. Mut tässä kohdassa, kun hän toi esille, että häntä ei kiinnosta, vaikka muut tietäis tai esimerkkinä käytti mua, että hän ei häpeäis kävellä esimerkiksi mun kanssa käsikädessä jossain ja osoittaa sen, että meillä on jotain muutakin, näin teoreettisesti. Hän sai vakuutettua mut, että hän on semmonen ihminen oikeasti, hän hyväksyy minut eikä silleen halua pitää sitä neljän seinän sisällä, että kukaan muu ei tiedä siitä. Tää oli semmonen pointti, kun mä annoin sen tulla vähän lähemmäs tunteellisesti. Suoraan sanoen se oli virhe. Mut mä ymmärrän itteeni hyvin, miksi mä tein sen, koska aikaisemmassa suhdekuvioissa, jos niitä voi edes semmoisiksi sanoa, koska ne on ollut niin suppeita, on ollut ongelmana se, ihmiset ei uskalla olla mun kanssa julkisesti. Voisin oikeesti tehdä tästä joskus erillisen videon ja selittää teille niinku paremmin, mutta se ei kuulu nyt tähän, nyt jatketaan. Ja tässä vaiheessa mä en enää edes ajatellut sitä silleen, että nyt tää on sugar daddy tai mitään. En mä edes kuvitellut, että tää ihminen maksaa mun elämän tai niinku toimii mun sugar daddynä. Mä olin oikeesti tosi kiinnostunut siitä ihmisestä ihan niinku ihmisenä, en minä mun elättäjänä. No, me juteltiin WhatsAppissa tosi pitkään päivittäin. Mä rupesin oikeesti niinku kiinnostaa, niin mulle ei tavallaan riittänyt se, että mä tiesin, että se on joku, vaan mä huomasin, että se oli tosi salailua sit sen identiteetistä. Enkä mä silleen kyseenalaistanutkaan sitä, mutta sit mä halusin niinku tietää enemmän. Mä pyysin, että voitko sä lähettää kuvan itsestäsi? No, sit hän vähän niinku kieltäytyi ja sanoi, että ei hän nyt lähetä. Mä olin silleen, että mitä? Sitten hän sanoi, että ei ole kysymys mistään semmoisesta, että hän olisi ylttiö rumaa tai siis silleen mitään tällaista, niin kuin, että hänellä on vaan henkilökohtaiset syyt, miksi hän ei lähetä. Mutta totta kai mulla heräsi vähän epäilystä, miksi et lähetä kuvaa. Mä en ole hirveän ulkonäkökeskeinen ihminen edes. Siis itse olen, oma naama kiinnostaa, mutta silleen toisissa henkilöissä mä en katso ensimmäisenä ulkonäköä mun kaverit, jos jotkut tietää sen. Mutta tietenkin tässä vaiheessa mä olin vähän silleen, että okei, vaikuttaa tosi suspicious, kun en saa kuvaa. Ja kyselin vähän enemmän ja yritin niin kuin, vähän lypsää, että miksi mä en saa kuvaa. Mä annan sulle tosi paljon. Sun ei tarvitse googlettaa mun nimi, niin sä pääset mun elämään tosi lähelle. Että on vähän epäreilua, että mä en saisi kuvaa susta, että mä tiedän hyvä, että sun etunimen. No hän sit lupautui. Tämmönen ihan niinku tosi random. Mä tiedän, että tää oli joku niinku testi. Testaa mun kärsivällisyyttä tai jotain. Hän lupautui lähettämään, mä en muista mikä se päivä oli, mutta seuraavana sanotaan vaikka keskiviikko aamuna kello 9 kuvan mulle. Tosi randomia sanoa kelloaikaa kaikkea ja silleen päivä. Silleen, mitä sä lähetän nyt? Mulle tuli kuva häneltä. Ja mä huomasin heti, että okei, tää on editoitu kuva, tää on neliökuva, tää on 100% varmuudella Instagramista. Tää ei oo suoraan niinku otettu näin kuva, mitä mä oletin, että mä olisin saanut. Vähän ehkä tyhmänä niinku ignorasin sen faktan, tai silleen kyllä mä tiedostin sen, mutta mä olin vaan silleen, että okei, että se on varmaan ottanut omasta Instagramista kuvan, ja näin poispäin. No meni sitten niinku muutamia päiviä, ja mä kysyin, että saisinko mä tuoda toisen kuvan? No, sit tulee toinen kuva. Ja siinä on sama henkilö, mutta se on kans neliö. Ja se olisi ihan sellaista otettu Instagramista. Tätä ennen oli tapahtunut semmonen vähän semmonen myöskin suspicious juttu, mitä mä epäilin. Kun me ääniviestiteltiin, niin hänellä oli tämmönen yksi ääniviesti, jossa hänen ääni kuulosti aivan eriltä mitä muualla. Ja mä olin tosi epäileväinen, miten tää kuulostaa tältä. Näin oudolle. Vaikka se oli joku tyyli huomenta tai joku tosi lyhyt sana, mutta se kuulosti niin erille siinä. Kun se toinen kuva oli tullut, mä lähetin hänelle suoraan viestiä, ääniviestiä, että hei, nyt mun täytyy sanoa ihan suoraan. Tää on nyt vähän epäilyttävää. Tää ääniviesti, sä et kuulosta yhtään tässä iteltäs, että tässä on jotain mätää. Ja nämä kaksi kuvaa, jotka sä oot lähettänyt ihan selvästi Instagramista, että ne on editoitu ja näissä on filterit. Että en mä näe, miksi olisi nähnyt tollasen vaivan ja laittaa ne neliökuviksi, jos olet vaan ne mulle lähettänyt selfien. No, sit hän rupesi selittää mulle, että tää on juuri se syy, miksi hän ei halunnut lähettää saman tien kuvaa, että hän on tosi tarkka ulkonäöstään ja että hän ei halua ottaa semmoista saman tien selfieitä, että hän, ne on hänen Instagramista. Hän ihmettelikin, miten mä en alun perin kommentoinut asiaa, kun hän sen ensimmäisen kuvan lähetti. Hän sit selitti, että syynä on se, miksi hän on niin tarkka, mitä hän lähettää kuvia, on se, että hän on kiusattu ulkonäön vuoksi tosi paljon. Mä tavallaan niin kuin ymmärsin sen ja olin silleen, että okei, että kuulostaa ihan järkeä käyvältä syyltä. Ja mä uskoin sen, koska mä oon typerä. Mitä tähän ääniviestiin tulee, niin hän
kuunteli sen ja sanoi, että hänen mielestä tossa ei mitään outoa, että hän ei ymmärrä sitä. Mut sit kun pitemmän päälle ruvettiin analysoimaan sitä, niin se oli kumminkin tosi lyhyt se äänileike, niin hän veikkasi, että sen ääni siinä silleen jomppasi. Tiedättekö, kun ääni jomppaa silleen vähän korkeammalle tai matalemmalle? Jos sun jää vaikka kurkun päähän jotain, onko se ilmaa vai jotain, en mä tiedä. Mut silleen muuttuu ääni vähän sen, niin se kuulosti kyllä siltä. Kaikki muut äänileikkeet, mitä se oli lähettänyt, kaikki ääniviestit, se kuulosti ihan siltä itseltään. Ja sit sen jälkeen se rupesi puhumaan mulle äänileikkeellä koko ajan. Tavallaan niin halus todistaa sen, että tässä minä nyt olen, että ei täällä kukaan muu ole puhumassa. Tää oli kans semmonen piste, että se sai mut lähemmäksi ja lähemmäksi ja kiinnostumaan sitä enemmän ja enemmän. Ja suoraan sanoen mä olin tässä vaiheessa aika tosi kiinnostunut siitä ihmisestä, koska mulle ei hirveän useasti tuu ihmisiä, jotka kertoo olemansa kiinnostunut musta. Niin kuin mä sanoin, tässä pitää tehdä erillinen video, että ymmärrätte. Me oltiin höpötelty semmonen melkein kuukausi, jos ei ollutkin jo kuukausi, oltiin höpötelty WhatsAppissa ja kaikkea ja tälleen, niin sit sovittiin, että voitais oikeesti nähdä. No mä olin silleen, että joo, voidaan nähdä. Et eiköhän se ole aikakin. Ja hän sitten soitti mulle yksi päivä. Se oli ensimmäinen kerta, kun hän soitti mulle ja sanoi, että seuraavana lauantaina voitais nähdä. Ja mä olin tietenkin, että joo, ehdottomasti passaa, että mulla on viikonloput vapaa, niin ei siinä mitään. Mä sovittiin sitten, että hän tulee hotelliin, nähdään siellä. Sovittiin myöskin, siis älkää pitäkö mua ihan hulluna, sovittiin, että nähdään julkisella paikalla ja kaikkea sellaista, että tyli mua ei tapeta, koska se en mä typerä oo. Mut seuraava sanoi, että mä olin tosi innoissani. Että mä pääsen näkemään tällaiset ihmiset, joka on oikeasti tosi kiinnostunut musta, vaikuttaa tosi romanttiselle, vaikuttaa tosi sympaattiselle ja ihanalle ihmiselle. Totta kai mä olin innoissa, vaikka mä en ollutkaan vielä nähnyt sitä. Mä olin vaan saanut pari kuvaa siitä, jutellut sille tosi paljon. Mut silti, no mä sit ootin viikonloppuun ihan sikana ja sit koitti perjantai. Hän sit perjantaina laittoi mulle sähköpostia, mikä oli vähän outoa, että hänellä on jäänyt puhelin kotiin, että hänellä on tämmönen tilanne, että hän ei pääsekään lauantaina Helsinkiin, koska hänen työkollega on sairastunut ja sairastumisen takia hän joutuu tulla tuuraamaan ensi viikoksi Helsinkiin tätä työkaveria. Mä olin silleen, että okei, että no miljardeilla sä et pääse tänne niin kuin Helsinkiin lauantaina, tehän se siihen liittyy, että jos ensi viikolla vasta pitää. Niin sit hän sanoi, että ei olisi järkeä tulla lauantaiksi olla viikonloppuun, mennä maanantaiksi töihin Turkuun ja sitten tulla takaisin Helsinkiin, että hän se meni ihan ramppaamiseksi. No mä tavallaan ymmärsin sen, mä olin silleen, että okei. Olin vähän semi-pettynyt, koska mä olin odottanut tosi paljon, että nähtäisi silleen. Ja kaikki niin kuin hotellisuunnitelmat ja kaikki tällaiset, niin kuin totta kai mä olin innoissa. No sit kun se ilmenikin, että hän ei lauantaina voikaan tulla, niin mä ehdotin hänelle, että hei, mitäs mä tulisin huomenna, eli silloin lauantaina, kun pitikin alun perin nähdä, mitäs mä tulisin sun luo? Niin hän sanoi, että eihän tiedä kehtaakohan nyt. Ja mulle tuli vähän semmonen, että onks musta jotain kehtaamista, että se silleen... Sitten hän selitti, että eihän tarkoita sitä silleen, että hän ei kehtaisi nähdä mua tai vai hän ei vaan niinku uskalla. Me oltiin muutenkin näkemässä silloin lauantaina. Kai sä jotenkin olet henkisesti valmistautunut siihen, että nyt nähdään. Niin miten sä voit sit olla silleen, ei nähdäkään. No sit mä rupesin kattoo niin mun aikatauluja ja kaikkea niinku. Ja tajusin, että se työaika, mikä hän oli sitten tavallaan töissä täällä Helsingissä tuuraamassa, tai jotain työkollegaa, niin meidän aikataulut meni kirjaimellisesti päällekkäin, että mulla olisi ollut vapaata, niin hänellä olisi ollut silloin töitä ja toisinpäin. Ja sitten loppujen lopuksi oltaisiin vain korkeintaan illalla kerätty tosi myöhään nähdä. No sitten hän kysyi mulle tosi oudon kysymyksen. Olisiko ok, jos mä tulisin punkkaamaan sun luo? Ja mä olin silleen, että okei. Miksi tää haluaa tulla punkkaamaan mun luokse? Ja silleen mä olin selittänyt aikaisemminkin, että mä en asunut silloin yksin. Mä asuin Henrun kanssa. No mä sanoin, että ehdottomasti ei, että mä asun erittäin pienessä kaksiossa, että se ei millään järjellä tule onnistumaan ikinä. Ei. Että anteeksi vaan, mutta niin kuin, että mun luokse ei voi tulla. Että jos mulla on sama kämppä, niin mulla nyt on, niin sit se olisi todennäköisesti ok. No hän sit ymmärsi ihan täysin, koska mä en asun yksin. Ja sit hän sanoi, että joo, että hän pitää kysyä hänen kavereiltaan jostain täältä päin, että jos hän menee niille yöksi. Sit mä oon vähän epäilytty tavallaan, että jos raha löytyy, niin minkä takia sit ei voi vaan ottaa hotellia useammaksi päiväksi, en mä tiedä. No hän sit selitti, että hän ei halua omaa rahaa tuhlata siihen, tai näin mä käsitin, koska tällä hankkeella, tai mikä nyt olikaan tämä työjuttu, on budjetti, ja sitä ei voi laittaa työbudjetin puolestaan niitä rahoja siihen hotelliin, ja hän ei halua laittaa siinä omiin rahoikaan siihen. Tai en mäkään kyllä haluaisi ihan suoraan sanoa, niin jos olisi joku työjuttu, niin kyllä mä olettaisin, että se työjuttu budjetti kattaa sen mun asumisen. No joo, anyway,
Senkin mä uskoin ihan niin kuin sinisin silmin. Ja hän sitten kertoi illalla, että hän menee ensimmäiseksi yöksi ainakin toistaiseksi yhdelle kaverille yöksi. Mä olin silleen, että okei, no mitä sä meinaat, että sä et saa ottaa hotelli ollenkaan. Milloin me nähdään, kun meidän aikataulut menee päin seiniä. Että ei meillä ole aikaa nähdä. Sitten mä muistin semmoisen, mikä mä olin myös hänelle kertonut, että tulevana viikonloppuna, kun periaatteessa olisi sitten ollut aikaa nähdä sen jälkeen, kun hänellä on nämä työt loppu, niin mulla oli Turussa mun ystävän tuparit. Ja mä olin luvannut mennä sinne aikoja sitten, ja mä olin selittänyt tämän hänelle myöskin aikaa sitten, hän tiesi siitä. Sitten mä sanoin, että en mä voi jäädä tänne sun kanssa olemaan viikonloppuksi, että ei sekään tule onnistumaan, että mulla on kaverin tuparit. Mulla tulee oikeasti ystäviä kahdelta asti, jotka mä haluan nähdä, ja mun pitää olla jo perjantaina Turussa, että me keretään sitten hyvissä ajoin niin kuin lauantaina laittaa tuolla järjellä jaa. No, sitten meni se tiistai. Hänen meni tosi myöhään siellä töissä, mutta hän ei ollut itsekään olettanut, että menisi niin myöhään. Ja mä olin silleen, että vaikka mä olisin joustanut mun menoista, niin me ei oltaisi siltikään keretty nähdä. No sitten tuli keskiviikko, ja mä olin silleen, että no kerettäisikö tänään nähdä, että mä pystyn jonkun verran joustamaan mun menoista. Se oli nyt ihan selvää, että silloin keskiviikkona me ei keretä nähdä, eikä seuraavana päivänä, eli torstainkaan, koska yksinkertaisesti oli vaan niin paljon menoa. Niin mietittiin sitten sellaista, mikä oli periaatteessa kaukkaan rohkeeta multa, että jos me oltais yhtä matkaa menty perjantaina Turkuun hänen luo, hän oli ihan varma, että hänelle ei mene niin myöhään töissä. Niin sen takia perjantai oli ihan täysin päivä tavallaan sitten nähdä. Ja mä olisin sitten ollut tavallaan valmiiksi Turussa ja mä olisin voinut mennä lauantaina heti viettämään mun kaverin tupareita. Okei, okay, don't judge me, mä tiedän, ei ole kovin järkevää mennä joku toi tuntemattoman luokse. Mutta mulla on kyllä varasuunnitella tämmöisiä juttuja varten, että mä nyt ihan typerä oo. Haluan, mulla on 4 henkivartijaa, kun mä kävelen tuolla. No, sit kun oltiin sovittu, että okei, perjantaina mennään yhdessä, että sovitaan näin, että ei tarvi enempää sit yrittää sumplia väkisin näitä aikatauluja, koska mä tiesin, että se torstaikaan ei tule toimimaan. No, keskiviikko meni, tuli torstai, ja mä laitoin illalla hänelle viestiä, että hei, kun pääset töistä, niin ootko mun yhteydessä, että mun pitäisi saada vähän niin kuin tietää aikatauluja huomisesta. No, hän sit laittoi mulle, että okei, minäkö sä oot menossa? Ja mä olin silleen, että no, samaan aikaan sitten kun sinä oot valmis, et en minä tiedä, siksi mä kysyn sulta. Sitten hän sanoi, että hän ei nyt tiedä, että onnistuuko se sittenkään. Ja selitti, että nyt joku ryhmä, jota hän koulutti tai jotain, en minä tiedä, ei tullut paikalle. Ja nyt ne tuleekin seuraavana päivänä, että se meinaa sitä, että menee taas ihan sika myöhään. Tässä on niin monta vastoinkäymistä oli jo tämän asian tiimoilta, että miten voi tulla näitä lisää koko ajan. Mä olin silleen, että okei, ootko nyt niin kuin sit tulossa huomenna? Se laittaa mulle caps lockilla. Yritetään saatana. Toi oli semmonen, niin kuin, että mä en olettanut, että sen suusta tulisi jotain tollasta, koska ei se vaikuttanut yhtään semmoista ihmiseltä, joka sanois mitään tollasta noin kärkästä tai silleen, koska en mä mun mielestä ollut liian hyökkäävä edes. Mä sit laitoin tälle sugarbabykallelle, et anteeks, et mä tiedän, että sulla on ollut tosi raskasta töissä, et ei ollut tarkoitus ärsyttää sua. Vaikka oikeastaan en mun olisi tarvinnut sanoa tolleenkaan, koska siis se oli tosi loukkaavaa, mitä se mulle laittoi. Mä oon vaan odottanut tosi paljon, että me nähtäis. Niin sit se laittaa taas caps lockilla, niin mäkin. Eikä vastaa enää mitään. Tätä ennen kuin se laittoi näitä vähän törkeämpiä viestejä, hän sanoi ainoastaan, että hän soittaa huomenna. Ja se keskustelu periaatteessa loppui siihen. No sit tuli perjantai, ja mä olin vähän hämilläni, että mitä ihmettä. Ja mä ajattelin vaan, että okei, se on turhautunut, se on stressannut töistä, sen takia se käyttäytyi tolleen, että kyllä se varmaan tänään pyytää anteeksi soittaa mulle. Sitten tuli lounastauko-aika ja mä oletin, että no niin, nyt se varmaan soittaa mulle ja nyt se varmaan lähettää joku anteeksi pyytöviestin. Mä huomasin WhatsAppista, että se oli käynyt aamulla ja se oli paikalla silloin lounastauolla, mutta mitään se ei laittanut mulle. No totta kai, niin kun mä en viitsinyt laittaa sille mitään toistaiseksi ainakaan, koska se reaktio, mikä se oli edellispäivänä saanut, niin en mä tiedä, mulla oli sellainen olo, että mä vaan ärsytän, jos mä kyselen turhaa. Ja mietin, että mun pitää jossain välissä kumminkin varata ne bussiliput. No mä sit ootin, kello oli 3. Sit se oli lähemmäs 6. Ja mä olin silleen, että nyt on tosi myöhään, että oikeesti menee tosi myöhään lähtö. Että mun on pakko laittaa sille viestiä, että vaikka se ärsytyskin kyselystä. Niin mä lähetin sille, että hei, mikä on tilanne? Ootko kerännyt miettiin, milloin pääset töistä ja näin poispäin? Tää oli ääniviesti. Mä näin, että hän kuunteli tän, mut ei vastannut mitään. No, eihän mun sitä ottanut muuta. Mä otin viimeisimmän onnibussin, joka meni Turkuun ja lähdin sillä sitten Turkuun. Ihan suoraan sanoen mä olin tosi pettynyt, että mä en nähnytkään tätä ihmistä, koska se oli antanut käsittää, että se oli tosi kiinnostunut musta ja lupaillut tosi paljon, niin mä olin tullut tosi paljon vastaan. No, hän ei sitten seuraavana päivänäkään vastannut mitään, kun mä olin siellä Turussa. Mä sitten laitoin hänelle joskus puolen päivään
aikaa viestiä, että mä en tiedä miksi sä teit näin. Sulla on ollut monta mahdollisuutta tavata mut ja kaikkea, miksi sä teet mulle näin. Et mä sulle alun perin kerroin, kun me tutustuttiin, että kun mä en saa tällaista huomioon niin usein, niin mä saatan mennä tosi helposti rikki. Mä en ymmärrä, minkä takia sä teet näin. Hän sitten vastasi yhdellä pienellä lauseella, kun hän vaivautui vastaamaan, että mä en ole nyt valmis ottamaan uutta ihmistä elämääni. Okei, fine. Tosi käristettyä sanoa tolleen, koska en mä ollut mitään niin kun, kaipaamassa mitään avioliittoa. Ja mä olisin vaan halunnut tavata ihmisen, joka oli oikeasti kiinnostunut musta ja antoi ymmärtää niin. Ja antoi ymmärtää, että itsekin haluaa nähdä mut. Ja sitten tekee tuolla tavalla ja aina siirtää asioita. Ja mä suoraan sen suutuin tosi paljon ja mä laitoin silleen, että sä oot tehnyt tosi törkeästi. Sulla on ollut monta mahdollisuutta nähdä mut. Sä oot aina vaan sysännyt ne pois. Toi ei nyt niinku vaan riitä selitykseksi, että sä olit itsekin halukas näkemään, miten sä yhtäkkiä hoksasit, että sä et haluakaan uutta ihmistä sun elämään. Sitten hän peruksi sanansa, hän lähetti mulle, että oot oikeassa, tein sulle epäreilusti, jadijadijaa. Ja hän otti tämmösen kortin esille, että hän on ollut aikaisemmin masennuslääkityksellä, on miettinyt, että jos menisi sinne uudelleen. Mä olin silleen, että okei, sä peruut sun sanas, että sä teitkin epäreilusti, ja sit sä teet jonkun masennuskortin. Mä en uskonut pätkääkään, mä samantien estin sen ihmisen. Tää ihminen ei ansaitse sanoa mulle enää yhtään mitään. Tää on kuluttanut niin paljon mun aikaa, että mä en lähetä laskun siihen. No, suoraan sanoen, se juttu loppui sit siihen. Mä mietin vielä tänäkin päivänä, että oliko siinä oikeesti catfishing? Vai oliko tää ihminen oikeesti niin jotenkin masentunut tai jotain? Että se ei sit halunnutkaan nähdä ja sillä heitteli mielialaa niin paljon, en minä tiedä. Sitten mikä vaihtoehto mulle tuli myös mieleen, niin vaikka se sanoo, että se on valmis näkemään erilaisten ihmisten kanssa, eikä häntä haittaa, niin kuin vaikka julkisesti olisikin, niin ehkä se rupesi miettimään oikeasti, että mä olen tosi julkinen henkilö, tunnistettava henkilö, ja sitä kautta hänkin tulee niin kuin tunnistettavaksi, jos hän minun kanssaan niin kuin rupeisi tapailemaan tai jotain. Tai jopa se yksi tapaaminen jo saattaisi johtaa siihen, että joku tunnistaisi sen. Että voisiko se olla joku sellaisia, mutta joka tapauksessa tosi törkeetä, ettei se ota mulle suoraan. Mikä se opetus tässä nyt on, niin se on vissiin se, että älkää luottako ihmisiin oikeasti silleen, että ne vaan selittelee kaiken ja kiertelee ja kaartelee asioita, niin vaatikaa enemmän. Tiedättehän mitä mä meinaan, vaatikaa enemmän rahaa. Ja ihan suoraan sanoen, mä yritin etsiä tätä henkilön netistä. Kaikkien kuvien perusteella, pienin tiedon rippein, mitä se oli kertonut itsestään sen koulutuksesta, sen ammatista. Mä en löytänyt yhtään mitään ja turpa kiinni. En mä usko, että pari sieltäni kaartamassa, kun on ollut ylimääräisiä ääniä. Tällainen oli tää storytime tällä kertaa. Ja nyt mä otan sit niitä kommentteja. Tää oli clickbait! In which way, honey? Eikä siinä, pistäkää peukut ylös, tilatkaa kanava, jos tykkäsitte. Me nähdään ensi videossa. Bye, bitch! Yksi tyttö rääky käytävällä. Niin paris tuli ja teki siitä käytävän. My life.